Minusta talvella on myös kiva käydä. Siellä talvella on muuten... paljon lumitöitä. Joo, siellä mä muuten... ei ollut mitään lumitöitä. Siellä, missä mä olin? Rovaniemellä. Joo, Rovaniemellä mökillä ja ei ollut mitään lumitöitä. Oli tehty. Kyllä. Kiva oli. Ei voi muuta sanoa. Ja kesällä tietenkin on tosi kiva kyllä olla kesällä. Tervetuloa. Eli täällä on Kamana, täällä on Natalia, Nikolai, Olga, Tao, Lilja, Ikran, Abdi, Yrjö, Ram. Ja sitten onko, mitä, onko se kreikaksi vai? En osaa lukea anteeksi vaan. Onko kreikkalainen kieli? En minä osaa. Anteeksi. Vaikea kieli, että ehkä kreikkaa. Joo, en tiedä. Ja Vera on tulossa. No niin. Tänään me jatketaan sitä työmatkaa. Meillä on aiheena oli viime viikolla oli se työmatka. Me katsottiin, milloin menee työmatkalle ja kuinka pitkäksi ajaksi ja kuinka kauan olet siellä. Tänään katsotaan tilannetehtäviä. Eli tässä on, Ram. Joo. Niin kuin ykitestissä esimerkiksi. Joo. Kyllä. Eli luet tilannetehtävän ja sitten puhut. Eli mitä sanot tässä tilanteessa? Joo. Ram? Okei, okay, joo. Ota se 7. 7, okei. Okay, kyllä, ota se. Okei. Okay. Tapaat työkaverit aamulla työmatkan jälkeen. Mitä sanot? Joo. Ymmärrätkö sä kaikki? Joo. Anteeksi, ymmärrän. Okei. Okay. Joo. Esimerkiksi mä tavan mun työkaverit työmatkan jälkeen. Joo. Eli töissä. Sä tulit töihin aamulla. Okay. Työmatkan jälkeen. Ja mitä puhut? Mitä sä kerrot sun työkavereille? Okei. Huomenta. Joo, huomenta. Mä menin Venäjältä. Mä olin. Okei. Okay. Joo. Mä olin Venäjältä. Missä? Okei. Okay. Asemalla. Venäjä. Okay. Venäjällä. Okay. Joo, mä olen Venäjällä. Työ. Työmatkalla. Hyvä. Työmatkalla. Joo. Okay. Kuinka pitkään sä olet? Mä olen kaksi viikkoa. Joo, olen siellä. Siellä. Okay. Kaksi viikkoa. Okei, viikkoa. Kaksi viikkoa, kyllä. Joo. Miten matka meni? Matka meni hyvin, koska mä otin junakulku. Sorry? I went with train. I took a train. Mä otin... So, matkustitko sä junalla vai... Joo. Mitä sä tarkoit? Okei. Okay. Joo. Matka meni hyvin oikein, ehkä oikein hyvin, voit sanoa. Oikein hyvin. Matkustin. Matkustin juna. Sinne. Sinne Venäjälle. Joo. Okei, okay. Sinne. Junalla. Jo. Kyllä. Junalla. Mistä juna lähti sitten? Mistä juna lähti? Oh, okei. Helsingistä. Okei. Okay. Joo.
matkustin sinne junalla, joka lähti Helsingistä. Joo. Minusta tuntui, että tällä hetkellä ei. Joo, ei, joo. Se kulje, mutta kyllä, fantasia. Mä kuvittelen. Joo, joka lähti Helsingistä mihin? Pietarin vai Moskovan? Moskovan. Moskovan, okei. Okay. Moskovan, joo. Moskovan. Kyllä. I attended mitä varbi? Työt osallistua. Joo, mä osallistuin virallinen kokousta. Virallista. Okei, okay. Joo. Mihin? Osallistua plus mihin? Mihin sä osallistuit? Onko se paikka ja toimistossa? Ei, kato, kokous. Kokous. Mm-hmm. Mihin? Esimerkiksi kauppakeskus. Mihin kauppakeskukseen? Kokous. Okei. Toimisto. Kokous. No. Sana kokous. Sä sanoit kokouksin. Kokouksin. Okay. Kokoukseen, kyllä. Mm-hmm. Osallistui kokoukseen. Kokoukseen. Joo. Ja mm-hmm. Olitko sä? Esittelin työdiet. Työdiet, like work presentation, something like that. Ehkä projekti, joo, esittelin meidän. Esittelin meidän projektidiet. Se ihan projekti, koska mä en ymmärrä, mitä sä tarkoittaa. Tai meidän projektisuunnitelma, onko se oikein? Okei. Ja esittelen meidän projektin, uuden projektin. Uuden projektin. Suunnitelma, onko se? Joo, tai suunnitelmia ehkä, jos monikossa vaikka. Okei, suunnitelmia. Miksi okay. Ei, kyllä. Mm. Uuden projektin suunnitelmia, kyllä. Roni, sun ystävä on tulossa tänne, kyllä. Aha, okei. So, kokouksen meni hyvin ja mä palaan Moskovasta Helsingin. Joo, oli tosi ehkä hyödyllinen, useful. Olipa tosi hyödyllinen kokous. Esimerkiksi tai tapaaminen, mä en tiedä. No kokous, joo. Kato, olipa. Miksi pa, Ram? Olipa. Mä en tiedä. Okay. Miksi? More emotions. Aha, okei. Okay. Yeah. Olipa tosi. Tosi. Tosi hyödyllinen. Tosi hyödyllinen kokous. Kokousen. Ei, oli tosi hyödyllinen kokous. Kokous, okei. Kyllä, okei. Joo. Ja milloin sä tulit tänne takaisin Suomeen? Joo, mä lähdin eilen yöllä. Joo. Eli sä tulit ehkä, tai joo, tulit joo, eilen. Mä tulin tänään aamulla. Okay. Tulin tänään aamulla. Yöaamulla. Aamuyöllä. Aamuyöllä. Okei. Okay. Joo, tai Ram, tänä aamuna. Okay. Tai aamulla aikaisin. Aamuyöllä. Okay. Joo, esimerkiksi 4:00 vaikka, tai 3:00 sä tulit aamuyöllä. Tulin Suomeen, joo. Takaisin. Tänä aamuyönä.
correct? Aha, okei, okay, sitten ei. Joo, tulin Suomen takaisen viime yönä sitten, vaikka. Okei, okay. Okay. Joo, viime yönä. Joo, yönä. Roni, tervetuloa. Kiitos. Kyllä. Voikapa lisätä isinkaan. Joo, ihan pieni hetki, mä kysyn Ramelta. Ram, milloin sä meet ykitesti? Elokuussa. Elokuussa, okei. Okay. Ei vielä. Joo. Ei vielä. Kyllä, hyvin puhut. Hyvin puhut, kyllä. Yrjö, totta kai sä voit lisätä. Mitä haluaisit lisätä, Yrjö? Jaa, se oli kysymys. Voiko lisätä mihinkään? Sori? Se oli tällainen kysymys. Voiko lisätä mihinkään? Esimerkiksi tosi herdollinen kokous. Voitko se lisätä mihin tahansa? Ei. Verbi. Joo, oli, selvä. Olla. Okei, okay. Joo, nyt ymmärrän, anteeksi, että pää ei toimi. Matkan jälkeen vasta ajoin sitä autoa ehkä 2 tuntia, 2,5 tuntia, kyllä. Mihin matkustin? Mä olin lasten kanssa mökillä Rovaniemellä. Mutta se ei ihan Rovaniemellä, vaan mikä se paikan nimi oli, Tiainen. Noin 200 kilometriä täältäkin mistä. Joo. Ja mä vasta tulin kotiin, että joo, anteeksi vaan, mutta kyllä oli, verbi olipa. Joo. Yrjö, olipa tai sitten pa tai pas on mahdollinen myös vaihtoehto, tämmöinen pas. Oli pas. On pas. Eli mä voin sanoa onpa, onpas, joo, olipas, joo, eli vähän niin kuin enemmän tunteita, more emotions, joo, kyllä, okei, okay. Kiitos, Ram, kiitoksia kysymyksestä, ja Ram on tosi, joo, on tosi hyvä teksti tämä, kyllä. Okay, todellakin, ja riittää esimerkiksi, aha, jos menet ykitestin ja sulla olisi noin 25 sekuntia aikaa. Aha, okay. 20, voi olla 20 tai 30, joo, 20, 25, 30 sekuntia aikaa puhua, kyllä. Mm-hmm. Okay, okay. Mutta ei se ole vaikeaa. Että mitä sä sanot, että no niin, moikka. Aha, joo, eilen mä tulin Suomen takaisin Venäjältä. Joo. Mm, matkustin junalla ja olen siellä Venäjällä työmatkalla. Joo. Kokouksessa osallistuin. Kyllä, hyvä. Todellakin hyvä teksti, kyllä. Kiitoksia. Kiitos. Joo. Kuka haluaa puhua? Numero 6. Kuka haluaa? Täällä on Nikolai, täällä on Tao, Lilja, Olga, Kamana, Vera, Natalia, Yrjö on täällä, Roni on täällä. Numero 6. Kuka haluaa puhua? Minä voin kokeilla, jos joku muu ei. Tao, kiitos. Joo. Tao, oot sä käynyt ykitestissä? Kauan sitten. Ja se meni hyvin. Niinkö? En muista, niin kauan sitten. Okay. Mutta puhui liian vähän. Pitää puhua. Okay. Onko sulla, oletko jo suomalainen, Tao? Oli hakemus. Okei, okay. Joo, mutta voisit hakea. Joo, kyllä. Voi saada myös. Kyllä, okei. Okay. Numero 6. Voisitko lukea ensin? Joo. Kiitos. Selvität jotakin työmatkaan liittyvää yksityiskohtaa. Esimerkiksi hotelli, matkat,
ruokailu, seminaari, paikka. Joo, otetaan vaikka tuo hotelli. Ei ole vaikea, ei pitäisi olla. Joo, eli sinä selvitä. Ymmärrättekö te kaikki tämän? Mä en ymmärrä, mitä on yksityiskohta. Joo, yksityis, joo. Niin kuin detail. So, esimerkiksi hotelli sua kiinnostaa yksityiskohta. Eli esimerkiksi se hotelli tai esimerkiksi mitä sä syöt. Toki me voimme katsoa, koska englanniksi mä en tiedä, mutta yksityiskohta, että ei koko matka, vaan miten mä sanoisin. Vain esimerkiksi tämä, vain hotelli, sinun majoitus, missä sä nukut. Se on yksityis, sun matkan yksityiskohta. Ootapa pieni hetki, mä tarkistan nopeasti. Sana on vaikea. Yksityiskohta. Englanniksi se on detail. Mä sanoin point. Joo, point. Detail. Circumstance. Okei. Pikku asioita. Kyllä, joku pieni asia. No se ei ole ihan pieni asia, mutta ei. Yksi, ei ole pieni, vaan yksi. Joo, asia. Kyllä, ei kaikki. Eli sinä tiedät, mitä sä syöt esimerkiksi ja missä se seminaari tai kokous on, mikä paikka. Mutta yksi asia, hotelli. Joo, tai tietyis asia. Jep, kyllä, tietty asia. Tao, kiitos avusta, kyllä. No niin, keneltä sä kysyt sitten, Tao? Onko se vastaanottajalta? Hotelli vastaanottajalta? Ei, sä selvität. Mä luulen, että sä kysyt sun pomolta, mä luulen, koska se on työmatka. Ja sua kiinnostaa, joo, missä sä oot sitten? Missä sä nukut? Aivan. Kyllä. Minun pitää myös pomolta, missä minä asun, minkälainen. Joo. Kyllä. Okay. Joo. Soita vaikka. Joo. Soita vaikka sun pomolle. Joo. No niin, kokeillaan numero 6. Aksinia Fanaseva, hei. Moi, täällä on Jaana. Ja minä haluaisin kysyä, että matkaan liittyvistä asiasta. Että odota. Haluaisin kysyä. Matkaan liittyvästä asiasta, onko? Joo, mun tulevaan työmatkaan. Haluaisin kysyä mun tulevan työmatkan. Mutta eikö se Tao, joo, liittyvästä yksityiskohdasta, mutta eikö se kuulosta monimutkaiselta? Okei, okay, työmatka. eli? Matkasta riitä. Ensi viikolla? Joo, olen minusta. Mitä tapahtuu? Joo. Olen minussa vaikka Pietariin. Joo. Ensi viikolla menen Pietariin. Kaikki Venäjälle työmatkalle. Miksi? Menen Pietariin työmatkalle. Mutta en tiedä. Joo, en tiedä vielä. Missä minä asun? Joo. Missä, no ei asua ehkä, missä mä olen? Missä mä olen siellä Venäjällä? Joo. Okei. Okay. Missä on verbi yöpyä? Joo. Muistatteko? Joo. Missä? Minä yövyin. Hyvä, yövyn, joo. Missä? Mutta en tiedä vielä, missä yövyn. Joo, okei. Okay. Yövyn, joo. Missä hotellissa?
Joo. Olisiko mulla hotelli? Joo. Joo. Onko tieto hotellista? Okei. Okay. Anteeksi. Mitä tarkoittaa yövuon? Yöpyö, nukkua jossain. Joo, esimerkiksi hotellissa tai teltassa. Tai... Okay, joo, nukkua. Teit näitä. Kyllä, joo. No. Onko tietoa mitään, joo, onko mitään tietoa, infoa, kyllä, joo. Hotellista. Hotellista. Joo, en haluaisi nukkua ulkona Venäjällä. Joo, ei tarvi. Täällä on, joo, ja sitten onko, minkälainen tilanne siellä on Venäjällä, onko turvallista, tao? Pietari vain kuulostaa hienolta. En minä tiedä, onko siellä turvallista. On kyllä, se on tosi kaunis kaupunki. On tosi kaunis kaupunki. Pitäisi olla kyllä turvallista, mutta ehkä sinua vähän huolestuttaa, että onko tällä hetkellä Venäjällä turvallista. Jyrjö, mitä sanot, onko turvallista siellä? Olen siellä kaksi kertaa viime kuussa, okay. Mutta ei sano, että se ei turva, koska, miksi? Koska miten sanoa sen, in the center. Okei, okay, keskustassa. Keskustassa on jo erittäin turvallista, mutta, Muualla ei. Okei. Okay. Joo, onko mitään tietoa hotellista ja onko tällä hetkellä... Joo, turvallista. Joo, onko tällä hetkellä siellä turvallista. Joo. Eli toivottavasti mun hotelli sijaitsee missä? Tao. Syrjässä paikassa. Ei missään nimessä. Oh, toivottavasti se on keskustassa. Kyllä. Okay. Kyllä. Toivottavasti mun hotelli. Puhu vaan. Joo, toivottavasti. Mun hotelli on keskustassa. Olisi. Joo, tai sijaitsee. Sijaitsee. Hyvä sana. Joo, sijaitsee. Kaupunkin keskustassa. Joo. Keskustassa, kyllä, koska siellä on turvallisempaa. Okay. Joo. Joku iso hotelli, hyvä kunnon hotelli. Joo. Okei. Okay. Katsotaan vielä. Moi. Täällä on Jaana. Joo, ehkä ei tarvi sukunimeä, koska sun pomo varmasti tietää nyt, että sinä soitat. Kyllä ensi viikolla menen Pietarin työmatkalle. En tiedä vielä, missä yövyn. Onko mitä tietoa ja onko tällä hetkellä siellä turvallista? Kyllä. Kyllä. Ja se riittää, jos vaikka menisit ykitesti, mutta ei tarvi. Sun ei tarvi mennä. Ykitestin. Ja sä puhut kyllä hienosti. Voisit hakea Suomen kansalaisuutta. Tao. Joo, kiitos. Joo, kyllä. Miksi sä et hae? Tao. Minä vain menen ohi. Eikä miettiä vielä. Okay. Koska minä asun Kiinassa. Nykyään Kiinassa menee Kiina hyvin. En tiedä, kannatako. Ootko sä nyt siis Kiinassa? Oletko? Ei, nyt onkin Suomessa. Minä olen asunut Suomessa. Okei. Ai jaa, mutta sä oot kiinalainen. Ja... Joo. Joo. Voiko olla sulla kaksi kansalaisuutta? Ei voi. Ei voi. No niin, nyt ymmärrän kyllä. Joo, ja tyttöön molemmat ovat suomalaisia. Okei. Ei välttämättä minun tarvitsee. Joo. Kyllä. Hyvä. Kiitos, että kerroit. Ja joo, nyt asia on selvä itse asiassa, miksi sä et hae vielä sitä Suomen kansalaisuutta. Eikä ei tarvikaan. Joo. Tietää, kyllä. Mutta päätät aina sä itse. Kyllä, kiitos. Kiitos, Tao. Numero 5.
Numero, oikka, kuka? Kuka haluaa? Numero 5. Tämä. Kysyt neuvoa matkakorvauksen hakemisesta. Eli olet tullut työmatkalta, esimerkiksi Venäjältä, ja haluat saada matkakorvauksia, mutta et tiedä ehkä miten hakea, ja kysyt neuvoa ehkä työkaverilta vaikka. Kuka? Jos ei kukaan halua, minä voin. Yrjö, ole hyvä. Joo. Muuten kaksi viikkoa sitten mä hakin matkakorvauksen Suomen opiskelman varten. Okei. Missä sä olit silloin? Olitko Venäjällä vai oliko täällä Suomessa? Olen Venäjällä, koska en ehtinyt saada opiskeluluvan ajaksi. Okei. Eli se oli Venäjällä tämä tämmöinen tilanne. Se oli Venäjällä, ei täällä. Mun tarvitsen saada sen Venäjällä. Ei se haittaa kyllä. Kokeillaan. Numero 5 mä kirjoitan tähän. Ja ole hyvä. Vaikka sun työkaveri, häneltä sä voit kysyä. Tai sitten sun pomo. Joo, numero 5. Voitko sanoa, missä voin hakea matkakorvauksen? Kenen kanssa puhut? Puhutko sä työkaverin kanssa vai? En tiedä, ehkä mun. Vaikka työkaverin kanssa. Joo. Työkaverin kanssa, joo. Ehkä. Moikka. Joo. Moikka. Voitko sanoa, mistä voin hakea matkakorvauksen? Kerro ensin, miksi? Mutta kerro. Olen päässyt ammattikouluun ja olen tarvitsen hakea matkakorvauksen. Joo, mutta missä sä olit matkalla? Matkalla Suomeen. Okei, eli olen viime viikolla vaikka. Viime viikolla olin missä? Suomessa. Suomessa. No meillä on työmatka. Joo, annetaan olla, että työmatkalla. Viime viikolla olen Suomessa työmatkalla. Mutta minä todella olin Suomessa kaksi viikkoa sitten Vantaalla. Okei. Kyllä. Ja nyt. Ja voitko neuvotella, mistä voin saada sen? Ja nyt voitko neuvoa, joo, mistä voin hakea sen? Tai miten, ehkä sitten parempi kysymys, miten, joo, miten ja mistä, kyllä, sopii, kaikki käy, miten ja mistä. Ja mistä ja voin taas saada sen edullisin. Joo, kato taas. Voin, pieni hetki. Ja nyt neuvotko. Joo, voitko pois. Neuvotko, miten ja mistä voin saada sen edullisemmaksi. Anteeksi. Meillä on matkakorvaukset. Joo, mistä voin saada sen edullisemmaksi. Edullinen. Sun työnantaja maksaa. Siis nyt mä en ymmärrä. Selvä. Okay. Mistä voin saada matkakorvauksen? Korvauksen. Siis mistä? Se on selvä juttu itse asiassa, kun sun työnantaja maksaa. Eli ehkä miten? Joo. Miten kuitenkin, kyllä. Miten voin saada matkakorvauksen? Joo, Yrjö, jatka vain. Voin saada matkakorvan. Ja kuinka kauan se kestää? Ymmärrätkö sä, mitä tarkoittaa matkakorvaus? Travel insurance? Ei,
Se on raha, compensation. Raha, eli sä saat rahaa, koska matkakorvaus, eli no mitä ehkä sä ostit vaikka mitä lentoliput omalla rahalla ehkä. Ja sitten hotelli, oliko sulla hotelli vai vuokra-asunto, Yrjö? Kuka maksoi? Sä olit Vantaalla. Kuka sulle maksoi lentoliput tai matkaliput? Kuka? Ja hotelli. Ahaa. Ei työnantaja siis. Joo, ei. Okei. Mä luulen, että se on vakuutus. Mm. Tai ei siis, vakuutus, joo. Korvaus, compensation, raha. Joo. Matkakorvauksen. Kerro, että sä ostit omalla rahalla. Mitä sä ostit? Mitä sä maksoit? Kerro. Bussilla. Joo, kerro työkaverille, että mitä sä ostit. Mitä sä maksoit? Mä ostin menopalulipun bussilla. Okei. Mä ostin bussiliput ja... Joo. Ja kaikki siis jo menopalu. Joo. Ja maksoin. Ja maksoin sen. Oliko sulla vuokra-asunto vai Vantaalla? Okei. Okay. 200 €? Ei, bussiliput sä ostit ja sitten missä sä yövyit? Missä? Kaksi viikkoa. Sanotaan, että Helsingissä. Oliko se vuokra-asunto, hotelli, tai ehkä olitko sä sun ystävän luona, sun sukulaisen luona? Missä sanotaan, sä olet? Jos se on matkakorvauksen sitten hotellissa. Joo, totta kai. Mä ostin bussiliput ja maksoin hotellihuoneen. Joo. Ostin bussiliput ja maksoin hotellihuoneen. Sokoses. Okei. Okay. Joo, Sokos hotellissa olen. Kuinka paljon rahaa sulla meni? Menikö 1000? No ei, ehkä. En tiedä. Luulen, että 200 yönä. Ehkä 400 €. 2 viikkoa. Kaksi viikkoa, ja luulen, että kaksi vai päivää. Viime viikolla olen Suomessa. Okei, no 2 päivää sitten. Sitten 400 ja bussiliput 500, 600. Ja plus 200. Ja ruokaa, koska sä syit myös. Joo, eli no ehkä 1000. Tonni ja, meni. Totta kai. Tonni. Yrjö, tonni meni. Joo, tonni meni. Mulla meni. Tonni, eli 1000 €. Mulla meni tonni kaikkeen. Joo. Kyllä. Haluaisin mahdollisimman pian saada rahat takaisin ehkä. Joo. Kyllä. Siis kun sä kävit täällä Suomessa, sä itse maksoit kaikki. Joo. Ei sinun työnantaja, joo, ei se maksa mitään. Kyllä. Joo, koska minulla ei olin pääsin opiskelemaan. Kyllä, joo, ei mitään työasioita ei olla. Joo. Yeah. Kyllä, ei ihan työmatka. Joo. Yeah. Mutta kyllä, moikka, viime viikolla oli. No ei se on ihan hyvä kyllä. Vois lisätä vielä ehkä. Mitä voisimme lisätä vielä? Pari lausetta. Couple sentences still. Joo. Okei. Jos mä hain matkakorvan employer,
matkakorvausta. Joo. Joo. Jos mä haen haen mitä? Matkakorvauksen. Hakea plus mitä? Matkakorvausta. Okay. Matkakorvausta. Tänään kuinka kauan se hyvä. Kestää? Jeps, hyvä kysymys, kyllä. Jos mä haen matkakorvausta tänään, niin. Joo. Okay. Kuinka pitkään? Pitkään se kestää. Joo. Sen saaminen kestää, kyllä. Okei, okay. Sen saaminen. Joo. Saaminen kestää. Mun tiliin, correct? To my account. Työkaveri sanoi, että en mä maksa sulle mitään. Joo. Okay. Eli se on hyvä, että sä voit lisätä vielä, että onko sulla mitään tietoa, onko sulla mitään infoa. Ja that's it. Mm. Ram. Koska joo. Sä kysyt neuvoa, like advice, joo, you know. Joo. Eli onko sulla joo. Mitään tietoa? Joo, on. Mä en tiedä, miten mä sanoin approval process. Esimerkiksi, jos mä haen tänään, se meni mun pomolle ja sitten finanssiosastille. Jos he hyväksyt, sitten rahat tulee mun tiliin. So mä voin kysyä tämän prosessin. Okei, eli sä voit sanoa, että kerro mulle siitä prosessista. Jos sulla on kokemusta. Onko sulla kokemusta, että voitko kertoa mulle vähän, että miten tämä homma menee? Joo. Miten? Okay. Joo. To whom? Joo, kenelle? Kenelle jo. Hakemus? Joo, mä lähetän. Joo. Kenelle mä lähetän tämä hakemus? Joo. Kenelle? Mm. Kenelle lähetän tämän hakemuksen? Hakemuksen, okei. Okay. Joo. Hakemuksen. Joo. Kyllä. Joo. Se on hyvä. Joo. Mm. Miten tämä homma menee? miten se etenee, kun Mä en tiedä. Mulla ei ole vielä kokemusta siitä. Jos sä oot käynyt työmatkalla, kerro mulle. Joo, mä käyn monta kertaa. Kyllä. Kiitoksia. Nyt on hyvä. Nyt on todella hyvä kyllä tämä teksti pieni. Okay. Joo. Yrjö ja Ram yhdessä. Joo. Kiitos. Hyvin nyt. Hyvältä näyttää kyllä. Okei. Okay. Otetaan vielä onnettomuus sattui. Hetkonen, Kamana, haluaisitko puhua? Moikka. Moikka. Moi. Joo. Pitkästä aikaa. Joo. Tässä on se numero 4. Voisitko lukea? Sori, ensin. Joo. Ääni katoaa. Työmatkalla sattui onnettomuus. Soitat työpaikalle ja selvität vakuutusasia. Nyt vakuutus, joo. Oli matkakorvaus. Ymmärrätkö, Kamana, kaikki? Matkakorvaus. Eli sinä saat rahaa. Joo, kun käyt työmatkalla. Joo. Ja sinun työnantaja maksaa majoituksen, missä sinä nukut, hotellissa. Sinä et maksa, joo. Jos on työmatka. Kyllä. Eli sinä saat rahaa sinun työnantajalta, Kamana. Joo, matkakorvaus. Ja tämä on vakuutus, insurance, vakuutus, koska onnettomuus. Onnettomuus. Mitä tapahtui kerran? Sinä soitat, eli
Soita. Joo. Joo. Soita sun pomolle. Joo. Hei. Hei, moi. Joo. Tässä on. Tässä on kamana. Kamana, joo. Mitä tapahtui kerran? Esimerkiksi mä olen sairas. Olen työmatkalla. Joo, olen työmatkalla. Missä sä olet työmatkalla? Oletko sä? Missä? Espanjassa. Oho, hyvä paikka. Joo, olen työmatkalla Espanjassa. Joo. Ja eilen, mitä eilen tapahtui? Eilen. Joo. Ulkona on paljon lunta. Espanjassa. Esimerkiksi. Vai niin? Ehkä Norjassa sitten. Norjassa, joo. Kamana. Ei Espanjassa. Norjassa, joo. Tai sitten sä liukastuit tai kompastuit vaikka, en minä tiedä. Se voi olla vaikka mitä. Okei, annetaan olla Espanjassa sitten. Joo, Espanjassa. Ja eilen mulle sattui onnettomuus. Joo, onnettomuus. Ja nyt kerran, mitä tapahtui? Ulkona on paljon satalunta ja mä luikastuin tiellä. Joo, täällä. Tänne on satanut lunta. Joo, yhtäkkiä ehkä sitten. Yhtäkkiä. En tiedä, koska Espanjassa kyllä, no joskus, miksi ei, joskus totta kai. Eli okei, täällä on satanut oikein paljon lunta. Joo. Ja luikastuin tiellä. Joo. Joo. Ja liukastuin. Joo. Kyllä. Joo. Liukastuin. Ja mitä sitten? Mitä tapahtui, kun sä liukastuit? Mun jalka on murtunut. Okei. Eli tänne niin ja pois. Niin liukastuin. Ja mulla on nyt jalka. Jalka. Murtunut. Joo. Kyllä. Kävitkö sä lääkärissä? Joo. Espanjassa siellä? Joo. Joo. Kävin. Puhu vaan. Kävin. Joo, mä kävin lääkäristä. Joo, milloin sä kävit? Ehkä aamulla kävit. Joo, aamulla. Joo. Mä kävin aamulla. Joo. Tänään aamulla kävin lääkärissä. Lääkärissä. Joo. Röntgenissä, koska jalkamurtu, kyllä. Röntgenissä, joo. Sekä että sekä lääkärissä että röntgenissä. Joo. Kyllä. Joo. Ja se maksaa. Joo. Se maksaa, koska sinä et ole espanjalainen. Joo. Se maksaa. Eli, tai sinä voit sanoa, että mä jouduin maksamaan. Joo. Eli sinä et halua, mutta sinä jouduit maksamaan. Joo. Jouduin. Joo. Maksamaan. Kuinka paljon? 300 euroa. Okei. Okay. Joo. 300 euroa. Joo. No niin, jouduin. Eli se tarkoittaa sitä, että sä et halunnut. Joo. Se ei ole positiivinen asia. Joo. Joo, okay. Mutta kyllä. Jos sinä sanot, mä pääsen maksamaan, sitten yes, positiivinen asia. Mutta jouduin ei ole positiivinen, se on negatiivinen. Uh-huh. Kyllä. Joo, koska sinä et halua. Joo. No niin, eli vakuutus. Mitä sä kysyt, että... Onko meillä vakuutus?
Joo, se on tapaturmavakuutus. Joo, sen nimi on tapaturmavakuutus, kyllä. Eli onko, tai matkavakuutus vaikka, kyllä, onko? Onko meillä tapaturmavakuutus? Joo, tapaturmavakuutusta. Eli sä et ole varma, että onko teillä, tai ehkä ei ole, joo, tapaturmavakuutusta. Joo, haluaisin saada mun rahat takaisin, kyllä. Joo. Koska se on aika kallista, joo, nämä kaikki lääkärit ulkomailla ja röntgenit ja kaikki, joo, kyllä. Joo, okei. Okay. Hyvä on. Mutta Espanjassa, no joo, on lunta satanut, kyllä, tällä kertaa. On lunta satanut. Miksi ei? Joskus voi olla. Joo. Tykkäätkö sä Espanjasta, Kaman? Joo, on. Niin. Oot sä käynyt siellä? On. Joo, niin minäkin kyllä monta kertaa. No, 1, 2, 3, 4, 5. Mun koko elämässä 5 kertaa mä olen. Olen ollut Espanjassa ja mä rakastan sitä maata ja haluaisin mennä sinne. Mm-hmm. Uudestaan ja uudestaan, kyllä. En tiedä, tykkään. Kiitoksia. Hyvä. Olet onnekas. No, sitä varten joudun tekemään paljon töitä, että pääsen ehkä kerran 2 vuodessa Espanjan vaikka 10 päiväksi, vain 10 päivää. 2 vuodessa ja vielä koko perhe. Mulla on 4 lasta tällä hetkellä. Ja joka lentolippu maksaa, en minä tiedä mitä se maksaa tällä hetkellä. Se on kallista, ehkä 3000. 3000 ehkä tarvitaan. Mutta joo, kyllä. Onko se kalliimpi Espanjassa kuin Suomessa? Espanja ei ole niin kallis maa kuin Suomi. Ole. Mä haluaisin kyllä asua siellä, mutta mä voisin etätöitä tehdä, eli tietokoneella, mutta sitten mitä mies tekee, on mies, mitä se tekee siellä, ja lapset täällä, ne on koulussa, eli ehkä ei ole hyvä, ehkä mun lapset ei halua muuttaa Espanjaan. Eli se on tosi tämmöinen monimutkainen ja vaikea, hankala juttu. Joo. Jos olisi ollut yksin, sitten kyllä olisi voinut mennä sinne Espanjaan asumaan. Kyllä. Okei. Otetaan vielä yksi. On meillä aikaa. Kuka haluaisi puhua nyt? 3 on tosi hyvä tilanne. 3. Kuka haluaa? Natalia, Vera, Olga, ei, Lilja. Minä voin. Kuka? Vera, okei. Okay. Vera, voisitko lukea ensin tämän? Numero 3. Sinä ei voi lähteä työmatkalle, vaikka sinun pitäisi ilmoittaa esimiehelle ja keksi sun. Kyllä. Hei, tämä on vielä... ei tarvi, sun ei tarvi soittaa. Ihan voit puhua, että huomenta. Joo. Huomenta. Huomenta. Minun täytyy ensi viikolla lähteä työmatkalle. Norjassa. Joo. Mihin? Anteeksi. Mihin? Kauppaan. Norja? Norjan. Kyllä, kiitos. Joo, mun täytyy ensi viikolla lähteä työmatkalle Norjaan. Joo. Joo. Mutta minä en voi lähteä, koska minulla on pieni poika on sairaana. Okei, joo, en voi lähteä, koska mun pieni poika, pieni lapsi, no joo,
pieni poika on kipeänä, kipeänä, otetaan se. Kipeänä, nyt, kyllä. Ja sinä käytät puhekieltä, Vera, puhekieltä, koska pomo on kiva. Koska pomo on tosi hyvä ja sinä voit, sä saat puhua puhekieltä. Se riippuu. Jos pomo on liian vakava, too serious, then maybe no, ehkä ei sitten. Mutta jos on kiva pomo, se on ihan ok. Suomessa sä käytät kyllä puhekieltä. Joo, kyllä. Niin kuin minä puhun oman pomon kanssa. Me käytetään vain puhekieltä, kyllä. Okay. Joo. Okay. Mun pieni poika. Kipeä ja särkeä sama. Ei. Hetkonen, pieni hetki. Vera? Joo. Pahoittelen. Sä voit sanoa pahoittelen. Pahoittelen. Olen pahoillani. Joo, tai pahoittelen, kyllä. Olen pahoillani. Joo. Pahoittelen, olen pahoillani. Joo, Sofi. Minä yritin työmatkalle ensi kerta. Joo. Katsotaan sitten. No, en minä tiedä milloin. Jos se riippuu taas tilanteesta kyllä. Että se riippuu kyllä, että onko, tuleeko sitten työmatka vai ei tule koska enää. Joo. Toivottavasti pääsen sitten lähitulevaisuudessa työmatkalle. Joo. Okay. Joo. Toivottavasti. Puhu vain, pääsen. Toivottavasti pääsen työmatkalle tulevaisuudessa. Joo, tai lähitulevaisuudessa. Lähi, in the nearest lähi. Future. In the nearest future, joo. Työmatkalle lähi. Lähitulevaisuudessa. Joo, koska haluaisin käydä Norjassa. Joo. Joo, mutta ja saada työkokemusta. Uuden, ja kyllä, kyllä. Uuden työkokemusta. Enemmän ehkä, sitten enemmän työkokemusta, joo, kyllä. Ja myös päiväraha. haluaisin saada enemmän työkokemusta ja tietenkin käydä Norjassa, joo. Tietenkin, of course, tietenkin käydä Norjassa, joo, katsomassa maisemia, kauniita, kyllä, okei. Hyvä selitys on, kyllä, se on tosi hyvä teksti. Ootsä menossa ykitesken, Vera? Ei. Okei. Asutsä täällä Suomessa, mä unohdin. On, Kuopion. Kuopiossa, okei. Kyllä. Selvä. Joku kysyy, että kipeä. Yrjö, kuka? Kiitos, Vera. Särkeä, kuka halusi kysyä? Kipeä. Joo, mä kysyn. Joo. Äsken tein jo, että mitä ero on särkeä ja kipeä. Siis, että joku on... Särkeä ei voi sanoa koskaan. Voi sanoa vain, että joku on kipeä. Minä olen kipeä, sinä olet kipeä tai sitten sairas. Joo, mä olen kipeä, mä olen sairas. Joo, eli ihminen on kipeä, ihminen on sairas. Sitten paikka, jalka, käsi. Joo, ja sinä puhut kättä, särkee, mutta et sinä itse, kättä särkee, päätä särkee, tai mulla on käsi kipeä, se on sama juttu. Kuuletko, Yrjö?
Yrjö? Joo. Kato. Eli jos ihminen, how we can say in English, I am ill, yes? I am ill, he is ill, so kipeä ja sairas, mutta ei tämä särkeä. Jos käsi, pää, jalka, jokin paikka sulla, varvas, sormi, en tiedä, silmä, sitten särkeä. Kuuletko, Yrjö? Joo. Tai sen, sitten, se on vähän vaikea, koska pitäisi olla partitiivissa, kato. Käsi, kättä, pää, päätä särkee. Ja tämä on tosi helppo. Mulla on käsi kipeä. Mulla on pää kipeä. Mulla on jalka kipeä. Ja tämä on se on vaikeampi kyllä tämä. Koska partitiivissa kato käsi, kättä, päätä, pää, päätä. Ymmärrätkö sä? Joo. Eli sinä et voi sanoa, että mä oon särkeä. Ei. Mä oon kipeä, mä oon sairas. Sairas tai särkeä. Onko se verbi? Särkeä. Kyllä, särkeä. Verbi. Joo, mutta paikka. Paikka. Eli käsi, pää, jalka, silmä, nenä, kieli. Suu, hammas. Joo, ja sinä käytät tätä särkeä. Joo, onko kipeä substantiivi? Kipeä? Joo. Olla kipeä, se on verbi. Joo, tässä on olla kipeä yhdessä. Joo, verbi. Ne olla kipeä yhdessä. Ja tämä on olla kipeä. Mulla on olla kipeä. Anteeksi. Mitä? Mulla on kysymys. Kysy vaan. Niin, miksi me käytetään tässä lausessa partitiiviä? Koska särkeä plus partitiivi aina. Että pitää muistaa, täytyy muistaa. Mutta pää se on niin kuin sana, aina sana. Eikö se ole totta? Ei, mikään ainesana, ei. Mutta tämä verbi mutta plus partitiivi. Joo, mutta se seisoo ennen verbiä. Kättä särkee. Särkee kättä. Ei ole väliä, voit sanoa särkee kättä. Okei. Ei ole väliä, joo. Mutta se on niin kuin rakastan sinua, aina partitiivi. Rakastan, se on partitiiviverbi. Rakastan sinua. Joo, ja sama, okay, ja sama juttu särkeä. Särkeä ja partitiivi. Joo. Yleensä suomalainen sanoo päätä särkeä. Tai sitten voit sanoa särkeä päätä. Ei se kyllä. Eli se on partitiivien verbi, särkeä. Joo. Okay, särkeä ja partitiivi, kyllä. Yrjö, kiitos Nikola. Yrjö, onko ok tämä kipeä sairas? Eli voin sanoa, että poika on sairas. Poika on sairas, poika on kipeä. Mä tykkään tästä enemmän kipeä. Mä puhun aina, että mulla on poika kipeä tai mä oon kipeä. Mutta se on ihan ok myös. Ja sairas. Jos se on kipeä nyt, se on siis kipeänä. Olen kipeänä, eli täällä kotona olen kipeänä. Joo, selvä. Eli paikka, että mä oon täällä kotona kipeänä nyt, että en pääse töihin. Onko se sama kuin sairaana? Joo, olen sairaana täällä, kyllä. Sairaana, joo. Selvä. Hyvä. Pieni hetki, stop recording.